Juha palasi tässä tänne torille, Seinäjoen torille. Nyt on lauantai ja tangomarkkinat päällä. Äsken mä kuvasin siinä sitä Brasilian jalkapallojoukkuetta, joka oli niitä naisia, suomalaisia naisia, mutta vaikutti vähän siltä, että ne oli suurilla porukalla liikenteessä. Tuo yksi kaveri tästä ekana moikkasi minua ja sitten se meni tuonne ostamaan varmaan jotenkin kahvia tai jotakin vastaavaa. Niin se kyllä sanoo, että nyt on kello vasta 4, mutta jos mä katson tuota kelloa, niin onhan se pian 4:30. Tästä aikaisemmin lähti Seinäjoella nuo linja-autot tältä alueelta. Tuossa oli Monosen musiikkiliike, se vanha puutalo. Ja se yksi mummo asui siinä toisessa vanhassa puutalossa. Sitten tässä oli nämä kaikki pankit ympärillä. Se Mannerheim patsaskin oli tuossa hetken aikaa. Mikä tuo on tuo talo tuossa, tuo lehtitoimitustalo, niin siinä pihalla olisi Mannerheimin patsaskin jossakin vaiheessa. Pitäisi lähettää tuo, tai no en mä nyt tiedä, ehkä sen Putini voisi jättää sinne Venäjälle, mutta kaikki muut sotahullut voisi lähettää tuonne kuuhun. Jossakin Jamespon elokuvassa on sellainen Moonraker, eli kuuraketti, niin kaikki sotahullut pitäisi myös Suomesta lähettää kuuhun. Antaisi niille muutama litra happea, että ne pärjäisi siellä. Eipä ole Suomessa paljon tuo luonnossa ei ollut edes edistynyt 200 vuoteen. Noakin arkkikin hajosi, kun ne dinosaurukset rupesi siellä riehumaan. Kato, kun on niin raskaita elämiä ne dinosaurukset. Kerran kun mä olin tuolla Porin Jatsissa, niin se kaveri antoi mulle 10 aurinkolasit ilmaiseksi, joka myy niitä aurinkolaseja. No sitten mä ostin sen 115 €, maksoi se Jägermeister-potti. Enää mä edes jaksanut sitä juoda siellä festarialueella. Mä annoin sen sitten taksikuskille sen. Yli puolet siitä juomasta. No kerrankin tämä Sielun veljet-yhtye pääsi maineeseen. Niillä oli niitä erikoisia lauluja, että Kanootin kapean vesille lasken. Ja sitä paitsi niin kun mä olin alta kouluikäinen, niin äitini toi kirjakaupasta mulle sellaisen kirjan, että Majavien hyvä elämä pesässä. Siinä oli se oli lastensatutkirja, siinä oli kuvattu niitä majavia, kuinka ne pärjää siellä pesässä.
pitäisköhän ostaa pumppuhaulikko ja lähteä Brasiliaan festareille, niin kun tulee se ilotulitus, niin pitää tietenkin kysyä Brasilian poliisilaitokselta lupaa, että saako tässä paukutella. Jos saa, niin sitten kyllä jytinä alkaa, kun on ne Sampa-karnevaali. Että niin tietenkin ei ihmisiä saa murhata. Tai sitten ostaisi pari rekka-autolastia noita ilotulitustarvikkeita ja lähettäisi ne Kiinan laivalla Brasiliaan ja pyytäisi Vesa Keskisen mukaan, että nyt pailataan oikein kunnolla. Sitten suoritetaan Sampa-karnevaaleilla tuo ilotulitus. Onhan näitä hyviä ideoita vaikka kuinka paljon. Niin kuin Villiläinen elokuvissa on aina joissakin vaiheessa niin niitä dynamiittipötkyjä heitellään. Että rosvot saa sen kuolemantuomion. No sitten tuli tämä Orpo ja Purra ja mikä se on se, tämä Häkkänen, jotka Orpo ja Purra ja Häkkänen ja näin poispäin. Niin se Idi Ami oli aikoinaan siellä Afrikassa. Mä näin yhden elokuvan sellaisen, että sitä monta miestä kantoi häntä niin kuin sellaisessa istumatuolissa. Mutta se on varmaan sellainen perinne siellä voodoo-uskontohan siellä on myös mukana, niin että kuningasta pitää kantaa. Näinhän se on ollut täällä Euroopassakin ja on varmaan vielä tänäkin päivänä. Että nythän se vasta onkin täällä Euroopassa tämä Afrikan systeemi, että oikein täällä on näitä tällaisia niin kuin miljardöörejä, oligarkkeja, jotka määräilee koko Suomen hallitusta. Kiitoksia vaan. Juha Päiväniemi tästä raportoi. Moikka moi!